voitti Shinobilla. Tervetuloa, hei. Otetaan kohta introt. Kohta introt. YouTuben puolella. Nähdäänkö tänään farsseja? Sä katot jo yhtä suurta farssia. Se on juurikin näin. Olisinpa joku muu kuin minä. Joskus tuntuu. Hirveän kiva olla joku muu. Ei sille voi mitään. Niin kuin ruotsi opettaja mulle aikanaan sanoi, niin ei voi kauhalla vaatia, jos on lusikalla annettu. Nyt ymmärrän, mitä hän tarkoittaa. Kriipipappa nauruen. Oh. Yep. Siis on hirveän vaikea tehdä introa tällaiseen jaksoon. Yeah. Jaksoon, mikä niinku alkaa, siis peli alkaa niinku intro, tai siis niin, tälleen niinku. Ja sit tää kestää puoli tuntia. Ja miksi täällä lentää kissan karvoja? It's dangerous to run around here, boys. Grandpa, hurry. Hurry up. Grandpa, you're too slow. En nauhoittele VHS:llä. Aikanaan nauhoitin kyllä DVD oma pelailuni, josta rippasin ne koneelle, silloin kun ei ollut vielä kaappari. Hirveän vaikea nauhoittaa tätä, kun on pelannut alun 300 kertaa, josta 250 on striimissä. Ja joka kerta on sanonut samat asiat. Hyvä Sveri! Niin. Pitäis keksiä jotain uutta sanottavaa. Tai sitten ei. It's a bird. Siinä oli ihmiskäsi. Mitä? Siis pääsispä pelaamaan Deadly Premonitionin uudestaan silleen niinku, että sä et ole ikinä pelannut sitä. Joguru, nyt on liian myös. Nyt sä oot jo mukana. Ja sano Beattila mitä tahansa, niin. Ja vaikka mä miten puhun itseni pussiin, niin anna mahdollisuus. Anna mahdollisuus. Tää on yksi mahtavimpia pelejä, mitä on ikinä tehty. Kärräteessä on ikinä kuullut tästä. Wow. Tää on kulttuuriteko. Kulttuuriteko. What the? Ei saa meemeillä. Kuuluva pelikvartaalis. Jokaisen kvartaalin, mitä vähän puhuin Deadly Premonitionista. Ei vitsi, oli kärmeskin vielä. Deadly Premonition. Moni luulee, että intro loppui tähän. Eipä loppunut onneksi. Director's Cutti vielä kuuluu. Kyllä nyt kelepa. Aivan perseestä tää DC. Mä edelleen tykkään, miten tuo ruoho vaan silleen väreilee mun silmissä. Mun silmät yrittää tarkentaa joka kohta, ja sitten vaan rupeaa valuu verta. Nice. Moni luuli, että intro oli siinä. Ei paljon vieläkään onneksi kuitenkaan. No! No!
Sit kun mä kuolen, niin mä haluan, että mun läheiset ihmiset kans niin aina roikottaa mun jotain esinettä ja kattoo sitä ja itkee. Mun DualShock 4. No. Joku Assembly 2008 yhteistyöpassi. No. No niin. Mikähän se ollut siinä? Pullon avaa ja roikottaa, no joo. Siis tää on kyllä joo Pepe, tää on yksi paskimmista ja parhaista peleistä samaan aikaan. Tää on hyvin noin mystinen tapaus. Directed by Sveri. Sveri ei ihan osunut Kultasuoneen kakkosella, vaikka sinnekin on paljon hyvää, mutta en siis pelannut sitä läpi asti. Mikä vitu freemake.com? Mikä tuo oli? What the fuck? Jotain kryptovaluuttasivustoa ruvettiin yhtäkkiä mainostamaan täällä. Tervehdys arvo YouTube! Tervetuloa striimipelailun pariin. Mun nimi on Merkuri. Tänään pelataan Deadly Premonition. Peli, mikä on maailman paras ja maailman huonoin. Me ollaan pelattu tää vanhalle kanavalle. Kisuotolle kanssa tervehdys, mutta halusin tehdä tämän myös nytten uudelle kanavalle. Ja me tullaan myös sitten Deadly Premonition 2 pelaamaan myös uudelle kanavalle striimipalailuna, kunhan siitä tämän vuoden aikana, eli 2021, tuo PC-käännös tulee, joka on varmasti yhtä paska, mitä teknisesti, mitä tämä ykkönenkin. Näin. Sanokaa chatti, hei YouTuber. Mä juon sitä välin kahvi. Mielessä sekaisin on melkein kuin ekaa kertaa kattois. Onhan niissä vähän sellaista toki. Mä en sitä kakkosta hirveän paljon pelannut, mutta onhan siinä vähän sellaista samanlaista energiaa kyllä. Ei, lähti intro käyntiin out of nowhere. Eli se voi katsoa tosta uudestaan. Eli mä olisin voinut tehdä sille jotain juttuja. Tiesikö, että ei ole ihan turha tervehtiä YouTubelle, koska chattiä ei näy ruudussa, joten ne ei näe koskaan, että tervehtiä. Mä en ymmärrä, mikä juttu tää on. Kakkonen tuli mun mielestä viime vuoden puolella. Ja se oli Switch only. Ja se oli valehtelematta FPS siinä pelissä on ulkona, kun sä liikut, niin varmaan jotain 15-18 paikkeilla, jotain sen sellaista. Mut joo, kaikki varmasti tietää, mikä on Deadly Premonition. He, ketkä eivät tiedä, niin olette erittäin onnekkaassa asemassa. Tää on yksi niitä pelejä, minkä mä haluaisin, että mä saisin pelata tän uudestaan. Kato nopeasti, mitä täältä löytyy. Niin täällä niin, koska Directors katti, niin täällä on näitä uusia. Joo. Kyllähän me ollaan näinkin katsottu. Me ollaan siis striimissä pelattu tää monta kertaa. Ei läpi asti koskaan. Sitten on jotain tapahtunut. Mutta haluan tän ja sekä sitten kakkosen taltioida, arkistoida YouTuben puolelle, niin sen takia nyt tehdään tää sit. Emilistä saa... Ei, huu, dei! Mut ei siitäkään sen enempää. Raincoatkin. Voi vaan spoilata tän niin koko peli. Mitä täällä on asioita? Halloween Goat, eli se on mustavalkoinen forever. Noin, joo. Kyllä. Mitä täällä on? House. Täällä oli vaan pelkkä house. Ei mitään muuta. Deadly Premonition lyhkäisyydessään on siis Twin Peaks the video game. Olet ison kaupungin FBI-erikoisagentti Francis York Morgan, mutta please, voitte kutsua häntä vaan Yorkiksi. Ja esim. Viski Sieppo ja muut Tier 2 ja 3 tilaajat, niin pystytte spämmäämään chattiin Merk Yorkia. Ja saavut pienen kaupunkiin, missä on tapahtunut tuo intron järkyttävä murha. Ja saattaa käydä selville, että murha onkin osa isompaa, järkyttävämpää tapausta. Miten käy Francis York Morganin? Lähdetään katsomaan sitä tässä eteenpäin. Uutta peliä vaan käyn hylkyyn. Yli kaikesta. Tervetuloa seuraamaan. Pelataan Deadly Premonition. Ja kuten jo aikaisemminkin sanottu, niin tää kohtaus on Director's Cutin lisäämiä juttuja. Mä en oo itse tätä Director's Cutia tosiaan läpi asti pelannut. Näistä vaan visuaalisesti näkee aina, että on ei näytä yhtään alkuperäiseltä. Niistä tietää, että nää on jälkikäteen lisätty.
Ja vaikka DP itsessään ei mikään hyvänäköinen peli, niin mun mielestä nämä Director's Cut-kohtaukset on jotenkin vielä hirveämmän näköisiä. Randomilla kanssa oikein mukavaa iltaa. Tervetuloa. I want to hear another story. Yes. Of course. You've been waiting a long time for this, so how about a special one? This story is very strange and very nasty, but somewhat nostalgic. Do you think you can be a good girl and listen all the way to the end? Is it a scary story? It might be, but it's also a very important story. If you don't want to hear it, I can tell you a different story. Kerro tämä tarina. No, I want to hear it. Haluan kuulla tämän tarinan. This way I won't be scared. Will you turn on the TV then? Super dramaattinen. Leave the sound down like always. Herra Aave, tuttuun tyyliin hys, olen nykyään uusi ja hauska ja itsensä myynyt muka hauska striimaaja, enkä sisältöä kunnioittava, rakkaudella tekevä tekijä. Niin, näin. Mut joo, sori. Jatkossa hys. Francis York Morgan. Ja siis, joo, tää jopa toimii. Tää tosiaan siis tää PC-versio normaalisti toimii ilman mitään patcheja. Mäkin luulin aluksi, että mulla oli ilman mitään pätsejä, mutta oli mulla valitettavasti pätsi tässä sitten valmiiksi jo asennettuna. Niin, tääkin toimii sillä jotain 20 fps. Tää PC-käännös. Mutta onneksi ei ole sellaista. Tai onneksi saatiin fiksattua. Francis York Morgan. Mä varmaan tuun, tai mä haluan tehdä, en nyt 100% playthrough, mutta kyllä mä haluan pelata tosi paljon juttuja. Onko tämä fine? Sorry to keep you waiting. It will start soon. Jos skeittilauta kakkosessa oli tosi nihkeä, kyllä joo. Mä tykkäsin It's tästä autosta. It's about time to get started. Kakkoset usein Jorki auto varastetaan, niin se sinne jätetään vaan parkkipaikalle skeittilauta, niin hän sillä menee se. Zack. Can you hear me? Kuruta alkanut ja saati mukaan. York. If you can hear my voice, could you respond? I can hear you. Good. I thought you went to sleep. Mitään ei skipa. Don't be surprised. The crime took place out in the country this time. Let's take it slow. Okay, Zach? Sure, that's one way of looking at it, but it's totally wrong. Francis York Morgan. Onpa kovalla volumella. Listen, they both need each other. It's called interdependency, and they both know it. Yeah, I know. He does terrible things to Tom. Nasty, even sadistic things. But that's fine, as long as that's what Tom wants. Think of it. His actions. He's always asking for it. It's partner's job to fulfill that need, and Jerry knows that. Voi vetää Tommista järjestelmä syvä analyysi. Well, in the Tom and Jerry show, they live with each other. Hello? Hello? Zach, I can't believe the Bureau still can't get me a satellite phone. God damn it. He's
puppies are making me go to another town in the boondocks again. Well, I'll be a happy camper, even if it ends up being a waste of time. At the very least, it'll get me out of the cramped city for a while. Right, Zach? The perpetrator from the last case really was something. Who'd have thought there'd be razors laced into your nails? Crazy. Just crazy. Well, at least I now have a scar to show off. See this? I got this when I arrested the Catwoman wannabe. Women, they're crazy. Don't you agree, Zach? It's not amazing. Oh god. Edelleen käy hyvä. Miksi ne kuulostaa apinoilta? No oraava tässä. Hirveä toi simpanssi ääni. Ihan parasta. Ennen pystyi ajan luuri korvalla röökihuulossa räpätä kannattavaa sateessa. Nykykuski tai kolareita ja siksi kieli. Näin se on. Kuskien vika. Audiosämpä tuli loppu, niin piti ottaa joku sellainen. God damn it. Mä joskus tässä näin lähiaikoina Twitterissä sellaisen postauksen taas, niin kun, missä haukuttiin pelimaailmaa, tai siis peliteollisuutta siitä, että kaikki mieshahmot on aina samanlaisia. Ja sit siinä oli lista eri There goes the civilized world. Lista eri pelihahmoista lähivuosina, myös Francis York Morgan oli siellä. Ja täytyy sanoa, että Yorkki on kyllä aivan eri, mitä stereotypinen. Toki se, joo, siis lyhyttukkanen dude, mutta siis aivan eri tyyppi, mitä niin kuin perus videopelihahmo on. Et siinä selvästikään ei ole niin kuin pelattu peliä. Ollaan vaan niin kuin oletettu ja listattu sinne mukaan kanssa. Menisin kirjoittaa siihen jotain tämmöistä. Mun mielestä Sveri sen taisi jopa retweettaa. Sveri taisi olla vaan iloinen siitä, että se oli päässyt se hahmo siihen listalle. Jotain tällaista. Jansalle kanssa tervehdys. Joo, nyt niin koitetaan saada tää oikeesti pelattua läpi ja nauhoittelen tubeen samalla tätä. En oo ikinä käynyt täällä. Nice. Löytyi pandake sieltä. Niin siis niin, nimenomaan. Siis kyllähän se näyttää, se on nimenomaan sellainen komea, lyhyttukkainen mies. Että kyllä mä tavallaan niin kuin siinä määrin ymmärrän se, että se on listattu sinne, mutta eihän tässä todellakaan ole niin kuin, kyllä on muutama kerros enempi tässä hahmossa, mitä niin kuin on. Se oli jotenkin hauska nähdä. Masavaille kanssa terveys pelien peli on kyllä, Kaulasta ylöspäin kaikki samanlaisia, jep. Ja onhan se siis ihan paikkansa pitävä yhtä aikaa oli hirveän paljon noita sotilasgruntteja jokaisessa pelissä. Yorkki on siis profiloija, eli hän tarvii johtolankoja, jonka jälkeen hän pystyy profiloimaan asioita. Näistä ei nyt saa mitään selvää, mutta sit kun sulla on kaikki johtolangat... Zach, I'll let you handle the meet and greet. Sä et vieläkään saa mitään selvää. Linux tuntuu touhovan taustalla jotain kuin levyaktiviteettia jo reippaasta. Jotain siellä säädellään menemään. Aseena meillä löytyy tällä hetkellä, meillä on siis Mission Knife. Mä en tiedä miksi on tehtävä puukko. Sitten meillä on Steel Pipe, mikä me sieltä äsken saatiin. Ja sitten meillä on meidän luotettava 9mm handgun. Wow. Ihan tosi. Handgun. Ei tainnut olla vissi ensimmäinen kerta, kun mä puhun handkumista. Joo, tarkoitus olisi, me ollaan Switchillä pelattu tosiaan, se on siis Switchillä tällä hetkellä ainoastaan Deadly Premonition 2, niin me ollaan sitä joskus striimattu. Erittäin surkea suorituskyky.
joten odotetaan PC-käännöstä. Joka ei todennäköisesti tule korjaamaan mitään, mutta ehkä se voi modata kuntoon. Oh god. Ja tiedoksi, jos ei tiedä, siis tää on kauhupeli. Uskokaa tää jälkeen. Tää en mä tiedä, onko tää ihan kauhu, mutta... on tää vähän sen kuumotteleva. Taskulamppu ja kaikkeen. Peli on myös hyvin kaatumaherkkä, joten joudun tallentamaan tosi useasti, ja tää varmaan saattaa myös kaatuilla. Raakki, se oli silkkavahinko. Se oli silkkavahinko. What the? Otan. Pickles. Can of pickles. Mitään muuta ei tarvita. Observe. Missä se on? Looks like the power grid is controlled from this cabin. Chances are we'll find the generator something around here. Somewhere around here. Se on varmaan tässä. Kaikki tuntee tämän peliä, ja sitten on kourallinen, kuten minä, jollain sanoa. Siis oikeesti, täällä on jopa niinku kolme ihmistä, ketkä ei tiedä. Okei, siis kyllähän Deadly Premonition on tosi tosi kulttiklassikko. Tää on sellainen niinku vähän tietäjät tietää tyyppinen, ja se joko rakastat tai se vihaat tätä peliä. Tää on mulle itellä varmaan niinku top. Kyllä tää top vitosessa on niinku all time video games. God. Mysterious Shadow. Okay. Yes, I got it. Yes. Bullseye. Ja kuka sanoo bullseye, kun se ampuu vihollista päähän? Muuta kuin Francis Jock Morgan. Amazing. What the? Samalla listalla, kyllä. Ja siis joo, mun on sanonut monta kertaa, mutta sanon, koska nauhoitellaan nyt, niin sanon uudestaan. Mutta tosiaan, mä aikanaan kun mä sain Xbox 360, mikä valitettavasti oli modattu, eli siis sillä pystyi piraattipelejä pelaamaan, niin siinä oli sitten myös pussillinen kaikennäköisiä piraattipelejä. Ja yksi niistä oli Deadly Premonition. Ja yhtenä päivänä mä vaan kävin läpi niitä kaikkia pelejä, mitä hän täältä löytyy. Ja testailin niitä kaikkea. Ja tämä vuoro tuli, niin siis mä kirjaimellisesti pelasin varmaan niin kuin tästä snadisti eteenpäin. Mä en vielä rupea profiloimaan, koska se on mun mielestä vaan waste of time. I've been through a lot of crazy situations, but that one takes the cake. It's the first time I've been attacked so directly. Zach? Can you give me a logical explanation about what that was? Kamera tärisee. Never mind, don't answer. Life is fun because of the mysteries. Right, Zach? Se on just näin. Niin siis tästä pikkasen pidemmälle pelasin ja siihen loppui mun pelaaminen. Mä olin sitä mieltä, että on yksi paskimpia pelejä, mitä mä oon ikinä pelannut. Ja siihen aikaan tilasin Pelit-lehteä ja... Pelit-lehteä siellä oli sattu olemaan sitten, joku tyyli seuraavassa numerossa vai aikaisemmassa numerossa vai mitä. Miten niin, Deadly Premonitionin arvostelu. Muistaakseni jotain 80 pistettä antoivat ja oli vielä pelit suosittelee siinä. Mä ajattelin, että no vittu, mä koitan tätä sitten. Mä annan tälle mahdollisuuden ja sen mahdollisuuden myötä niin tää nousi tosiaan niin kuin top 5 listalle kaikkien aikojen parhaat pelit. Tää on aivan älyttömän upea peli. Mä en niinku kyllästy tähän ikinä. Se tästä niinku mun mielestä tekee tosi hauskaa. Tätä voi niinku pelata loputtomiin. Siinä vissi mennä jo. Oh my god. Nice shot. Bullseye. Rahaa tulee sama mitä tekee. FBI maksaa joka jutusta.
Nakille kanssa oikein loistava torstai. Tervetuloa hei. Deadly Premonitionin pariin. Pelitlehti. Mä en ole pitkä aikaa Pelitlehti. Mä oon tosiaan mä oon pelaajan semi-pitkäaikainen tilaaja. Tykkäsin Pelitlehdestä tosi paljon, mutta sit kun rupes Pelaajalehen podcastia kuuntelemaan, niin tavallaan vähän niin kuin typerästi sanottuna oppi tuntemaan sitä porukkaa. Se tuntui jotenkin sellaiselta vähän niin kuin läheisemmältä. Onko se sana, mitä mä haen? Mutta toki niin kun Pelitlehdestä löytyy sellaisia Nirvin kaltaisia entiteettejä, jotka on niin kun todella legendaarisia nimimerkkejä. Sitten niin kun pelipuolella. Mutta ehkä siinä tavallaan on se, että kun se on kans niin kun nimimerkki, kun taas sitten niin kun pelaajakästin myötä ehkä tavallaan niin kun ne henkilöt saivat kasvot ja persoonan. Se oli jotenkin sellainen. Oma mielenkiinto tähän peliin heräsi pitkälti, koska tässä on hämmentävän paljon yhtäläisyyttä Twin Peaks. Joo, siis Sveri on käytännössä varastanut ihan kaiken Twin Peaksista. Eikä sillä niin kuin en sano huonolla, vaan niin kuin lähtökohtaisesti tämähän on käytännössä Twin Peaks. Olet FBI-erikoisagentti, joka tykkää kahvista ja saapuu pikkukaupunkiin tutkimaan murhaa. Ja hommat lähtee vähän niin kuin reisille sieltä sitten. Tämän pelin takia virallista Twin Peaks-peliä ei koskaan uskallettu tehdä. En tiedä, siis mun mielestä tää jotenkin kuitenkin luo sen Twin Peaksin hengen niin mahtavasti. Et. Joku tollanen lisenssisoopa saattaisi olla just sitä. No, se ei riitä. Et se ei koskaan menestyisi sen takia, koska se on eihän tääkään nyt mitenkään niinku menesty. Menestynyt ollut missään nimessä. Voinko mä hakata näitä? Koska sieltä saa agentti Honoria, joka on totta kai parasta ikinä. Laatikoihin pystyy tosiaan niin varastoimaan omia aseita ja varusteita ja sen sellaista. Siis onhan tää aivan paska peli. Joo, mä oon kyllä niinku Chopperin kanssa tossa samaa mieltä sillään, niinku, että jos me lähdetään niinku pelillisesti listaamaan asioita, niin onhan tää gameplay tässä niinku todella huonoa. Tää on kömpelöt kontrollit, tää on aika ruman näköinen peli, tää on aika hirveän kuulonen peli, mut sit tässä niinku jotain, siis tässä on sielua tosi paljon. Tavallaan niinku näkee sen, mitä ollaan yritetty tehdä, ja tavallaan siinä ollaan myös onnistuttu. Vähän silleen niinku camp-henkeen tietyllä tapaa. Et nyt kun on niinku esim. Max Paynein pelannut läpi, niin tavallaan niinku Max Payne ykkösen välinäytöksistä voi sanoa samaa, että ne on aivan hirveet, mutta ne vaan toimii tosi hyvin. Niin tässä on tietyllä tapaa sellaista samanlaista energiaa, että tää on niinku joka osa-alueella aika hirveä peli, mutta sit tää vaan niinku tää vaan onnistuu jossain. Dino Crisis olisi kyllä ihan kiva saada remakeinä, joo. Pelitlehdessä on se myös hyvä, että sen sivulta tekee enemmän löytöä ihan tuikituntemattomistakin peleistä. Pelaaja on vähän liikaa mainstreamin päin kallella. Tuokin on varmasti ihan sellainen paikkansa pitävä. Mä en ole vuosiin Pelitlehteen lukenut, että mitä sieltä kaiken kaikkiaan löytyy. Ymmärrän sen hyvin, mitä siis pelaaja on podcasteissaan tuosta puhunut kans paljon. Että se on mennyt tavallaan niin kuin mainstreamin päin suuntaan. Ja yksi iso syy on vaan printtimedian tämänhetkinen tilanne. Et sen takia tavallaan on pakko ehkä tehdäkin vähän niin kuin isommista peleistä juttuu, mitkä herättää taas mielenkiintoa ihmisissä, jotka sit ostaa kautta tilaa. Mut sit taas Pelaajalehdessä on helvetin hyviä niin kuin kirjoituksia, juttuja, sellaisia niin kuin monista vanhemmista peleistä. Ja varsinkin siihen aikaan, kun Pyykkönen siellä kirjoitteli ja edelleen kirjoittelee kyllä noita erikoisuuksia, niin ne on tosi mukavaa luettavaa. Just joku Falloutin historia tai Masquerade Bloodlinesin historia, yleensäkin niin kuin sen Dark World-maailman pöytärope-historia ja kaikki sellaiset, niin aivan loistavia kirjoituksia ollut kyllä. Että jo pelkästään siitäkin maksaa mielellään, että pääsee sen lukemaan. Niin se yhden lehen hinnan. Mut joo, varmasti ihan kyllä paikkansa pitävä. Pitäis kyllä pelit lähteä kans. Se on kun oma rahatilanne on sellainen, että niinku yhtä pystyy tukemaan. Ja tällä hetkellä se just noista mun
kertomistani syistä on pelaajalehti. Se jotenkin tuntuu vähän lähemmältä tai läheisemmältä. Tai lähempi. Se ei ole sana. Vai onko? Pöyjää. The shot. Amazing. Amazing. Bullseye. Bullseye. Amazing. Onkohan poliisit oikeesti tollasia, kun ampuu ihmisiä? Amazing. Bullseye. Headshot. Oh god, mä nopea tästä läpi. Nopea vaan läpi tästä. Oh god. Siinä arvon ihmiset, siinä oli tämän pelin pahis. It was the raincoat killer. Oh my god. Melkein jäätiin tän. Niin se ei Naki, ei tarvitse pelaa pelejä itse, kun mä palaan nyt sen puolesta täällä. Pelaan sen puolesta täällä, niin kaikille sellainen hyvä toimiva ratkaisu. Sveri väitti ainakin joskus, ettei muka tiennyt. A paskan marjat, kyllä Sveri on tiennyt Twin Peaksista kyllä niin kuin alusta asti. Kyllä. Ei voi olla sattumaa, että on niin yksi yhteen menee tota noin, TV-sarjan videopelin tapahtumat ja hahmot ja vittu ihan kaikki. Sit kuule. Nyt me tiedetään profiloinnista kaikki, kun me saatiin tarvittavat todistusaineistot. Tämähän oli meille ihan selvää. Selvää pässinliha. Kakelle kanssa tervehdys, ei. Tervetuloa mukaan. Energiapullolle kanssa oikein hyvää iltaa. There's definitely something in this town. Do you feel it, Zach? My coffee warned me about it. Yesterday morning, the milk I poured in my coffee made a sign. It said, tomorrow you'll arrive in a place that will change your fate. Oi vaan kahvi. Juttelispa kahvi mulle kanssa. Juttelispa joku mulle ees. Ees kahvi. Lehtimyöt aina yrittää myydä jotain naisten lehtiä. Aina mietin, että joskus vetäisi jonkun pelilehden, niin tilaisi myy määriä lehti. Niin se on se vanha oletus. Oletus varmaan sellainen. Kyllä mä uskon, että prosentuaalisesti kuitenkin saattaa tota noin, osua enempi kohilleen se, että naisten lehtiä kuin pelit lehteä. Se on tavallaan sellainen helppo lähestyminen, mutta eihän se tänä päivänä ihan ole. Fun fact, ennen tämän paikan piti, tämä on nykyään tosiaan Greenwell, mutta eikö tämä ollut Rainy Woods silloin alkujaan? Alualkoja. Mä jotenkin muistan, että se oli Rainy Woods. Kunnes se sitten muutettiin Greenvaleiksi. Dark Bloodille kans tervehdys, ei. Löytää kans timatteen kuvat siikaa Metacriticin altain toppiin. Löytyy sitten ihan vitun hyvä visuaalinovelli Fata Morgana, mistä ei mitään hajua ollut ikinä aikaisemmin. No on tollasia, kun uskaltaa lähteä katsomaan ja ennen kaikkea uskaltaa koittaa. Justiin niin kuin visual novelit on sellainen genre, mikä ei niin kuin itselle lähtökohtaisesti uppoa ollenkaan, mutta sitten taas toisaalta mulla ei myöskään niistä kokemusta, joten olisi ihan kiva jotain sellaista testata. Kyllä varmaan ehkä Doki Doki saattaisi olla se sellainen, mitä ollaan kehuttu tosi paljon, se vaikuttaa ihan mielenkiintoiselta. Ei ole Chupa Chupi, vähän samannäköinen, mutta ei ole. Ja nyt hei kaikki mieskatsojat, miksei myös naiskatsojat, pysykää pöksyissänne. Oi Emily. I didn't think you'd keep me waiting in the rain for so long. FBI Special Agent Francis York Morgan. Please just call me York. That's what everyone calls me. Agent York? Good, that's good. Are you the sheriff? No, I'm Deputy Sheriff Emily Wyatt. George, he's the sheriff. George. He went looking for you actually. He should be back soon. I see. York on hyvän näköinen kyllä kans, mutta oha Emily aika kaunis. Walk all the way here? My car broke down, that's all. Ja mä tykkään ton vesi, on tosi hyvä. Siis se on tässä remasteredissä. Alkuperässä se vesi lainehti. She's easy on the eyes. Definitely worth a trip to the primitive world.
By the way, don't mention anything about what happened back there. She'll think you're a psycho. Don't want that, do we, Zach? Eipä me varmaan halua. To Greenvale. Tää on kai se mysteeri. George Woodman. Call me George. Mistä tää George tulee? Se, se on jossain tuolla pilarin takana. FBI Special Agent Francis York Morgan. Please, just call me York. Odottanut hetkeensä, ja sitten vaan kävelee sieltä. Could you tell me why the FBI is so interested in a small town homicide? Let's just say it's a personal interest in killers of young women. I'm always looking for new sample cases to help me with my profile. Both our superiors have cleared this with each other. You can remain in command. You don't have a problem with this, do you? No. No problem. Just want to set things straight. Our small town has its share of problems. I'm the one fixing them one by one and maintaining peace and order. You can have your profiling sample, but I need you to understand that. Of course. Of course. By the way, George, I had a little accident with my car. Could you send someone to take care of it? Oi, what? Oh, my clothes and luggage are still inside. All right. Don't worry. I'll get my assistant Thomas to take Thomas care. MVP. Do you need anything else? Thanks. That'll be all. Well then, I think I'll rest up first at the hotel. Then I'll join you on your investigation. Don't know how to say that. But, we really don't need your help. Unlike some of your corrupt city police officers, I play it by the book. I hope you'll come to appreciate that. Agent Morgan. And we'll handle the investigation. Agent you just think of this Morgan? As a vacation. Take it easy. Enjoy the nature here. You don't have to be a tree worshipper to appreciate the wildlife here. Tree worshipper. Se tuntuu nää kanssa tosi käännöskukkasi. Let's assess the situation. There are no cavemen here. We're as far forward as the Middle Ages. And we've just met the king. Mitä tässä lukee? I love move. Eli siis onko se I love movies? Koska tämähän on tosi leffa, mutta mä ajattelin, että eihän tuo niinku... Miten sä lähti driftaamaan tonne toiselle kaistalle? Herranjestas. Se oli siinä. Peli läpi. Let's go. Onpa suono peli. Äläpä nyt kuruviin. Olet ihan ansaittu, tai siis niinku... Saa olla ihan sitä mieltä. Tää ei kaikkiin uppoa kyllä se on. Täällä on vähän sellainen kulttimainen ja oma yhteisö se, mikä on tosi kyllä tiivis ja tykästynyt tähän. Me ei tarvita Zack Viewtä tähän väliin. Kutedosanille kanssa oikein mukava. Oho. Oikein mukava torstai-ilta. It's broken. Been using that one for a long time. It's there. Why didn't you get it repaired? This TV is important to you, right? It's got some memories attached to it, sure. I used to watch movies on this thing with your grandma all the time. Grandma liked movies? Of course she did. Everyone loves movies, right? I love movies too. Chatissakin kaikki never rakastaa. Been to a movie theater though. Rakastaa elokuvia. Siis joo, siis FBI-agentit kannattaa. Jos haluaa rahakkaan työn itselläni niin FBI-agentiksi, sä saat ihan kaikesta rahaa. Ja sit sä vedät sellaisia tonnin päiväliksoi. Tostakin tuli $200, kun me kerättiin kortti. Napataan vaan donitsit pöydältä. Vaarallisen työn lisä. Sellainen pieni vaarallisen työn lisä kyllä siihen. Kuru ei pidä mistä. Onko Kuru mitään, mistä sä pidät? Nyt saa ihan suoraan sanoa sille. Ei kukaan, ei syyllistävästi sano, vaan ihan tälle uteliaana. Tuntuu, että ei mikään ei ole hyvä. Ei mikään ole sellainen hyvä.
Hyvä ja kiva. Kahvi, okei, okay, no niin, se on, se on jees. Tykkään kans ite kyllä. York! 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 Nakki, älä viit, älä viti valoja. Stop lying. Don't breathe. Hold your breath. They can't see you if you hold your breath. Hurry. Like this. Cover your mouth. Hold your breath. Tääkin on sellainen mekaniikka, mikä on niinku unohtunut ihan täysin, minkä Kojima varasti Death Strandingiin. Sveri teki sen ensin. Eli videopeliviholliset ei huomaa sua, jos et sä hengitä. Ja Death Strandingissa, mitä sä teet, kun sä näet kummituksen, sä pidätät hengitystä! Joten onko Kojima oikeesti mestari ja jumala? Vai onko Sveri mestari ja jumala, joka teki Twin Peaks-pelin tietämättä edes Twin Peaksista? Mielestäni se on aika uskomaton. Aika uskomaton, kyllä. Joo, se on kyllä totta, että Kojima kopioi kyllä ihan kaiken elokuvista. Joten miksei peleistä? Sä ajattelet, että ei kukaan tiedä mitään Deadly Premonitioni. Kuka hiton Sveri? Voin vähän lainata hänen ideoita. Arpioko halkoa ton mieshahmon kulmakarva on kyllä hauska. Koska kulmakarvan seivaaminen just tolla tavalla TikTok-piireissä signaali, jolla nainen osoittaa olevansa LGBTQ. Okei. Tässä on tällaisia niinku... Who are you? Mitä en tiennyt, mutta aina oppii uutta. Se on todellakaan oikein mukava ilta. Miks se tuijottaa toisiaan noin? Oi että. Kingdom Come Deliverance Pleikkaristorassa 990. Siinä on kyllä hyvä peli. Mä en vaan yhtään tiedä, miten se toimii Pleikkarilla, mutta se on hyvä peli. Ja mä aina hämmästyn ja edelleen tun hämmästymään ja hämmentelen sitä, että kuinka helvetin iso tuo sänky on. Mitä vittu? Kuinka iso voi olla sänky? Häh? Se Kanye Westin musavideo, onko se musavideo? Se, missä kaikki makaa alasti sängyssä, niin sekään ei ole niin iso sänky, mitä tää. Kirjaimellisesti perhepeti. 3 hengen sänky, siis tohon meni jalkapäähän vielä 12 Jack, ihmistä. The symbolism in my dreams continues to intensify. Ja tupakiksi heti aamusta. A forest of red trees. A carpet with red leaves. A strange doll. And twin angels. But that child is what bothers me sänky most. On yksi. Siis joo, tuo ei ole mun Tampere yksi, jolle kyllä mahtunut. Yksi on mahtunut tuo sänky. I just can't remember where. Niip sulle kanssa tervehdys, hei. Well, it'll probably come back to me eventually. For now, we need coffee. Now we need coffee. Ja, oho, ihan kravatti. Let's head to the cafeteria, Zach. I hope they have some real coffee. Meillä on 2 kravattia. I really need some coffee. Then we can head to the sheriff's office. There's a proper procedure for everything, right, Zach? What the? Minkä takia meillä tulee kravaatti meidän takaraivosta? Meillä on kravaatti kyllä tossa. We got too many kravaatis. Mun täytyy nopeata ehkä vaihtaa puku, niin mä fiksaan on. Game of the... Tai jos mä vaan menen pois. Ei. Kyllä joo, siis tässä todellakin pystyy vaihtamaan pukuja. Vaihtaan pukuja, ja sun kannattaakin vaihtaa jossain vaiheessa pukua, koska mut mä haluan vielä vaihtaa sitä. Ja sitäksi saa rahaa. Haluan pitää tän, kun tää on melkein hieno. Toki tää workaholic, ei ku Crimson jo. Tää Crimson. Tää on Crimson, joo. Se on ihan siisti kanssa. Noin, fixed. Ja mä menen ottaa heti tallennuksen. Ettei tää kaadu. Tepsukalle kanssa tervehdys. Yhden hengen sänkö. Pitää pystyä tekemään 360 unissa. Siis tässä pystyy kyllä tekemään aika... Siis mun mielestä se ei tässä niinku välinäytöksessä, tai niinku in-gameissa ei ole niin iso, mitä se oli siinä cutscene. Cutscene se näytti siltä, että tämä sängyn pääty jatkuu jonkin tähän.
Mutta joo. Ja tuo, että nukkuu peiton alla, niin voin vaan kuvitella, millainen vitun työmaa. Ja siis toimivat peilit, by the way, ei ole kaikissa peleissä. Ja jos on, niin peilit on hirveän blurraantuneita. Tämähän on ihan high resolution, tää peili. Super textures. Ray tracing. Niin voi vaan kuvitella, millainen vitun työ niin kuin modellintekijöillä ja animaa, mitä nyt siinä käytetäänkään, että saadaan niin kuin se kangas liikkumaan. En yleensäkin me ollaan aikaisemminkin puhuttu, mutta just niin kuin mä edelleen hämmästyn, jos videopelissä näytetään, kun joku riisuu vaatteen tai ottaa takin pois tai ottaa repun pois selästä. Että just tavallaan, että miten ne... Se ei ole vaan mikään sellainen, että kamera kääntyy pois, sit kuuluu se riisumisääni ja tullaan takaisin, niin silloin takki pois päältä. Vaan se, että jos se oikeasti niin kuin näkyy se... näkyy se, miten se riisuu sen vaatteen, niin... Voi vaan kuvitella sitä työmäärää siinäkin animoinnissa ja siinä, että saadaan se kangas liikkumaan silleen niin kuin... Kulmakori jotenkin hassusti. Ei siihen arven lähelle kasva karvoja. Niin kyllähän se varmasti jättää sellaisen. Se on se jäljen siinä. Ei ollut niin iso sänkyönä, ei ollut. Tosiaan joo, parta ei pidä ajaa, mutta jos partaa ei aja, niin parta rupeaa kasvamaan. Jos vaatteita ei pese, niin rupeaa kärpäsiä pörräämään ympärillä, koska ne on just niitä, mitä Sveri ajatteli, että tekee hyvän. Niin Cyberpunki, kelakkaa. CD Projekt Red veti Cyberpunkissa. Aina kun sä katot peilistä, niin sun FPS putoaa 20. Sveri yksin koodas, täysin toimiva peili tähän videopeliin. Eli Witcher 3 matki DP:tä, kyllä, se on juurikin näin. Itellä on kanssa arpi tuossa kohtaa kulmakarvoissa, ne ei karva kasva, mutta ei ole korusta kuin taistelusta patterin kanssa. Kumpi voitti? Olisit nähnyt patterin naaman. Se olisi se juttu. Final Fantasy 7 remakeissa ei ollut toimiva. Toimiva peili. Sit lähti. Whistletem. Let's go. Good morning, Mr. Morgan. Your breakfast is ready for you. Kaikki saa viheltää tahti, jos haluaa. Polly Oxford. Hotel owner. Thank you, Mrs. Polly Oxford. Just Polly is fine. Well then. Thank you, Polly. I'm starving. Jaa, nyt käydetään hiat, ruvetaankin aamupala. Is everything all right, Mr. Morgan? Admire, totta kai. Yes, it's delicious, Polly. My compliments to the chef. I'm hoping my cooking will bring back repeat guests. Honestly, though, it's been a while since anyone has stayed here. I couldn't help but notice. Aside from you and me, there seems to be no other guests or workers around. What's that? The salt's in that white shaker there. Thank you. I was wondering if there were any other guests or workers here. Oh, no, no one else. My husband and I used to run this place, but he's in heaven now. You've been working here alone since then. Must be hard by yourself. Oh, my. We're all out of pepper. I'm very sorry. It must be difficult to run a hotel by yourself. Well, yes, I suppose. I could just live on my pension. But I have to admit, running a hotel is kind of like a hobby of mine. That's nice. Polly, it might help to hear you better if you could sit a little closer. Oh my, Mr. Morgan, you're embarrassing me. So early in the day, too. I think I'm a little too old for you. And I still love my departed husband. Wow. May God rest his soul. I appreciate the invitation, but I'm fine over here. Polly, I can hardly hear you from all the way over there. You're exaggerating. This is fine. It won't do to be all clumped together with such a large table and cafeteria. We have to make use of all this space.
Now tell me, that wound on your face. Tämä on sorsa pilli vielä tämän biisin. Let's just say I had some trouble during the last case I was working on. I'm sure it'll heal. It's just a flesh wound. Oh my, well, there's no need to be the tough guy here. Niin. I want you to be able to relax here. I've prepared a special room for you. A famous rock star once stayed in the same room, you know. Really? I feel honored. If you need anything, anything at all, just let me know. I'll help you out in any way I can. Zack, the lady is offering to help. Do you want to ask her about the town? Mä en ole ikinä ottanut tota, että no, not the moment. Kai me nyt kysytään. Say, Polly, lisempi tieto on parempi tieto. Well, let me see. You might know this already, but the town is called Greenvale. It rains here quite often, but it's a nice place, surrounded with nature. It was a big and prospering lumber town until not so long ago. We used to have a population of over 6,000 people. Less than a tenth of them left now. This hotel was built back then. We saw plenty of guests in those days. Itällä kanssa tulee vähän myöhään nuo ilmoitukset. That's why this place is so big for such a small community. I have so many fond memories from back then. I suppose the clock on the community center is quite famous too. Kanssa, että sieltä, oh yes, it's sieltä lovely. Pystyy jälkikäteen kattoo, it rings in the morning and at night to let the whole town know the time. You'll hear it many times during your stay. It's a beautiful sound. And you'll love it too, I think. I look forward to hearing it then. Anything else you'd like to know about? Tell me about the shops here. Yes, actually, Polly. Could you tell me about the shops around here? Shops? Well, there aren't many. It is a small town, I had some trouble with radiator. Televisi muutamalla ollut sellaista ongelmia patterin kanssa ja silmäkulman kanssa. Ovat kohdanneet toisensa. The A&G Diner is a great place to eat. They might be open even if my kitchen is closed. If you want to go to a bar, there are two. The Galaxy of Terror and the Sweary 65. Totta kai Sveri nimeä yhden baarin itsensä mukaan. Sen somehandle on Sveri 65. Se yrittää olla Suda 51, mutta se on vaan Sveri 65. You should be able to find what you need. Thank you, Polly. Keisari Sveri. Well, Mr. Morgan, I'd better start cleaning up. You just take it easy. I'll bring your coffee out in a moment. Thank you, Polly. I have to warn you, though. I am very particular about my coffee. The very best you have, please. I understand. Pauli, hyvää iltaa. Lämälle kanssa hyvää iltaa. Tuli punaisesta nimimerkistä mieleen Paulilla, että näin lämän siellä aikaisemmin kanssa, enkä koskaan tervehtynyt. Hyvää iltaa sinne kanssa. Drinking, juurikin näin. Ja sitten jälleen kerran sanon sen, mutta ennen kuin oli mitään pussipäätä ja ennen kuin mulla oli kasvoja tai mitään, niin mun alter ego, eli toisin sanoen silloin kun asiat tuli paremmin, niin mun alter ego oli Francis York Morgan. Ja aina mun tiedotusvideossa mä käytin tätä naamaa, mikä tässä kohtauksessa tulee. Did you see that, Zack? Clear as a crisp spring morning. F.K. In the coffee. I knew I could count on it. Never fails. Now then. Let's get going. Nyt sitä York-spämmiä, koska se on sama naama muuten siinä, mitä on tota noin. Kuinka monta peliä sulla on vielä kesken? Onhan siellä varmasti yli 9000, kun Gurukin siellä sanoo. Mutta mä en tiedä, kun musta tuntuu, siis totta kai mä ymmärrän sen, että varmaan niin kuin katsojana olisi hirveän kiva saada niitä joskus läpikin niitä pelejä, uhtalla hyvännäköistä. Pääsispä tällaiseen buffettiin, alkaa olla vähän nälkä itselläkin. Mutta tota, kun mä en ite niin hirveän jaksa ottaa, mä oon tosi sellainen fiilis pohjalta meniä, ja jos mulla on joku sellainen fiilis, että mä haluan tänään vaikka pelata tätä, niin en mä katso sitä, että mulla on projekteja kesken tai backlogia vitusti. Et kuitenkin elämässä on hyvin vähän nautintoa. Jos sä saat nautintoa siitä, että sä haluat torstaina pelata Deadly Premonitionia, niin vaikka sulla on 80 peliä kesken, niin sä pelaat silloin Deadly Premonitionia. Ja samalla kun tää striimaa, niin samalla tätä tuloa, niin voi myös nauhoitella sinne tupen puolelle. Toki se on ikävä just, että jos on ihmisiä, ketkä siellä seuraa jotain tiettyä pelailua, niin että se jää pitkäksi aikaa kesken mutta, tai tauolle, mutta koitan parhaani mukaan virittäytyä sinnekin aina. Ja nyt on Cyberpunkia tällä viikolla tehty aika
aika kivasti. Kivasti siinä. Yksi päivä laskin monta peliä kesken, niin yli 20 kohdalla oli, joten laskee enempää. Mutta se on kiva aloittaa juttuja. Tykkää pelata kaiken näköistä erilaista. Kaiken näköistä erilaista. Ja fiilispohjalta joo, silmen. Today is a fine clear day. A perfect day to have a walk. Nice. Siitä oli $12. Sille kananmunat. Ainoastaan Niilo tekee kananmunat mikrossa. Ja nähtävästi myös Polli. Oliko täällä mitään muuta? Ei taida olla. Ja kyllä, ennen kuin kukaan kysyy, niin kyllä, tässä pelissä voi kalastaa. Totta kai voi kalastaa. Oh, hi. Mr. Morgan, if you need anything, you can find me at the front desk. I sell daily goods to guests. I don't have much, but they may help you out. So you're the sales girls too, aren't you? Yes, that's right. Coffee comes as a set with the breakfast. Don't worry. The service here is just as good as any fancy city hotel. Great. Thank you. Onko täällä vielä mitään? Mitään tota noin... Mä ilmeisesti valitsin väärin. Sieltä löytyy onki. $125. Cheddar cheese, $22. No aika hintavia kyllä sillä. Crackeri, $19. Mä uskon, me ei vielä kuitenkaan ehkä osteta. Mä haluaisin... Haluaisin tota jutella sun. Oh, hi. Talk, näin. Line of work make you tired. Please at least try to relax when you're back here. Eat and rest up. Selvä. Informaatiobonus, $11. Helppo raha. Niin, saispa rahaa, kun kattoo sen. Saispa rahaa jokaisesta tilanteesta. Niin, vähän tolleen fiiliksen mukaan, mitä tykkää sillä hetkellä palata. Kyllä se siis mua itteen harmittaa tosi paljon, että siellä jää kaikkia kesken, mutta kun mä oon vähän sen tyyppinen, että mä tykkään hypätä aina uuteen. Jarmolle kanssa oikein mukavaa torstai, että tykkää hypätä aina uuteen peliin. Se fiilis tavallaan, mitä hän saat siitä, kun sä pääset, no nythän me ollaan paljon pelattu vanhoja pelejä uudestaan, mutta en mä tiedä, jotenkin se on kiva aina aloittaa asioita. Hirveän vaikea viedä päätökseen, niin ehkä se kertoo musta myös jotain. $16 kahvi. Pakko ottaa kuitenkin. En ite en ole koskaan Witcheria pelannut. Witcher 3, en osaa verrata. En osaa verrata, mutta siis Cyberpunk on kaikesta teknisestä kömpelyydestä huolimatta, niin vaikuttaa pirun hyvältä peliltä. Don't be late. Sheriff George Woodman. So we have King George to thank for preparing a car for me. A pleasant surprise, eh, Zach? Let's take it for a spin. Let's take it for the spin. I have to tell you, Zach, this place simply amazes me. The keys were left on the front hood, and nobody stole the car. Values. This town has what the country needs. Values. Let's head over to the sheriff's department. Hirveä määrä. Mä tykkään edelleen tässä niin kuin enempi kontrolleja tyyliä, mitä monissa autopeleissä. Mut hei, me lopetaan tämän kertainen jakso tähän. Saatiin Master Key. Saatiin myös Flare. Ensi kerran, kun pelataan Deadly Premonition, eli tässä ihan just tuota pikaa, niin mennään poliisilaitokselle katsoa, mikä siellä on tilanne. Kiitoksia paljon seurasta. Mun nimi oli Merkur, tämä oli ensimmäinen palanen. Puhuinko mä Cyberpunkista äsken? Koska te puhuitte Cyberpunkista. Enkä mä puhunut Cyberpunkista. Deadly Premonition. Nähdään tulevissa jaksoissa. Se on meikäläisen puolesta. Moi moi! Oi. Oh.